Tervetuloa Voimarinteelle. Täällä on uudenlainen tapa oppia ammatillista koulutusta erilaisine älyratkaisuineen sekä tietysti ympäristöltä. Tämä on ihan ainutkertainen luonnonkaunissa Sastamalan Karkun maisemissa. Ja tässä myöhemmin videon nautuksella sitten näette meidän erilaisia älyratkaisuja, joista me toivotan tietysti yhteistyön Pursuavan sinne Kiinan suuntaan. Näillä sanoin, tervetuloa Voimarinteelle. Eli tässä koulun näkökulmasta on yhteistyökumppani Pihlajalinna, joka tekee tehostettua vanhusten palveluasumista, ja alakerrassa eli se kotihanke, ja tässä kakkostasossa on sitten tehostettu vanhusten palveluasuminen. Eli meillä pystytään saman tien sitten koettaa ja testaa näillä ikääntyneillä ja varttuneilla ihmisillä näitä uusia älyratkaisuja. Tämmöinen on se yhteistyöidea. Putkaa sieltä asiakkaan kasvoilla. Meikkejä pois. Ja Täällä kotihankkeessa säädettävät lauseet. Ja pääsee mukavasti tänne ylhäälle nauttimaan löydöstä. Lauseet on tarkoitettu henkilöille, jotka liikkuvat pyörätuolilla esimerkiksi. Maija katsoo, ettei putoa pussuista. niistä pidettiin kädet sinä rinnalla. Nyt. Nyt me nostetaan asiakas pyörätuolista tällä nostolaitteella ylös. Noin, ja sitten me päästään hänet kuljettamaan eteenpäin varsin kevyesti, koska voimaa juuri ollenkaan. Tuodaan hänet tähän oven eteen aika lailla tänne lattian pintaan johtuen. Nyt me valittiin täältä remmeistäkin aika lailla niin vääräkohta, jos pitää ottaa tonne paljon olemassa. Nyt toi löystyy tuolta, niin sitten mä otan sen sieltä ja siitä sen tänne. Tälle puolelle mä lähden taas nostamaan häntä sitten ylös. Pidän tätä kirjalla. Ja näin se tapahtuu. 10-15 sekuntia ja noin eteenpäin. Just meinasin sanoa täällä. No sitten sä otat sen kauppasäätimen, ota se käteen sieltä ja sitten lähdet pikkuhiljaa nostamaan. Sä voit nyt ottaa ihan vaikka tuolta vapaasta ja pikkasen tukea sieltä vaan. Pidät itse ihan jalatkin lyötkönäkin aina toikkoa ja nosta vaan ylös. Pidät itse ihan lyötkönä, jalat ihan rennoksi, laske ihan jalat rennoksi. Hyvä. Sitten sä voit tulla vaikka tänne puolelle sitä vuodetta ja amustat sen asiakkaan jalat sitä vuoteen reunan ylitte ja laske ihan leikkaus jalat. Oot ihan lökkönässä. Sitten täällä on nämä kahvat täällä takana, niin otetaan sieltä kiinni ja lähdetään se kiskoon pitkin avusta. Ja sä voit ottaa molemmilla käsillä sieltä, tuu vaikka tänne taakse ja otat molemmilla käsillä sieltä niistä lenkeistä kiinni. Ja aina mennessä katsot, että se asiakas ei polki jalkojansa mihinkään. No ja sitten siellä hyvissä ajoin käännät hänet kasvot tänne päin, ettei jalat törmää siellä. Hyvä. Ja siihtaat hänet siihen vessanpytyn kohdalle. Noin. Ja sitten lähdet laskemaan sieltä alastaan. Mennään niin kauan, että se takapuoli tulee kunnolla sinne pyytään. Älykeittiö, mikä on tarkoitettu esimerkiksi siihen käyttöön, että jos olet pyörätuolilla kotona, niin helpommin toimimaan. Keittiön tasot säätyy ylös alas. Kaukosaarella tai sitten ihan painikkeella täällä.
Noin menee noi alakaapit tonne taakse. Pitäisikö mennä? Ja jos sulla on pyörätuolin kanssa liikut, niin sä pääset sitten näppärästi sinne askartelemaan tänne pyörätuolin. Hälytysjärjestelmä. Meillä on tuolla tämmönen valaistussysteemi, jos sulla on hella päällä, niin siellä syttyy kirkas valo tuolla paneelissa. Jos sulla on kahvinkeitin tai vedenkeitin päällä, niin siellä syttyy sitten toinen valo. Tuolla. Sulla on piston asiassa, sinne on joku laite päällä. Jos sulla on astianpesukone hella uuni päällä, niin sammutusjärjestelmä on sitten tässä hellan yläpuolella ja se täytyy aina kytkeä päälle ennen kuin hellaa laittaa. Sieltä tulee semmonen jauhe sitten kun tulipalo syttyy, niin pitäisi ainakin hidastaa sitä tulipaloa etenemistä. Sekin on suomalainen keksintö. Kype-kamera on meillä täällä, eli me voidaan ottaa yhteys. Voidaan nähdä tuossa kuva hoitaja tai omainen. Niin se kääntää päänsä sitten siihen suuntaan. Sä voit rahantaa sitä täältä kaulan alta, niin se alkaa vähän niin ravittelee ja kehräämään ja puhelee sulla. Se on kamerat on tuolla silmissä, niin se näkee, että mitä tapahtuu ja tallentaa mahdollisesti tänne. Sä voit puhua sillä, niin se vastaa. Silloin voi puhua, se tallentaa ääntä ja puhetta. Tuolla on kamerat tuolla silmissä, niin tuolla näkyy robotin kuvaa. Niin on se kuva. Toiseen suuntaan se kuvaa tuomosta tuolla samalla. Tää on hyvä. Kerrankin show. Tää on mun poseeraus.